kuja, jonka he kulkevat, ja sitten tuolla perässä on keilan kaato. Tokoakin sisältyy tosi paljon keilaamista ja tokoakin koirat rakastavat sitä keilaamista niin, että ne haluaa kesällä kaikki juomapullonkin sitten kaataa keilaamalla. Tässä on tärkeää, että mennään löysällä hihnalla. Se hihna on nourava koko ajan ja ohjaaja ei käytä sitä hihnaa koiran ohjailuun, vaan se on koulutettu niin, että koira on kontaktissa ja hihnaa käsitellään ihan passiivisesti. Se meni hienosti. Tokoakissa on erilaisia maahanmenoja eri tasoilla. Ja tässä on sitten semmoinen vähän eristyneempi, eli koira on jo pikkasen kauempana omistajasta ja menee kaukokäskyllä maahan. Koirahan olisi hyvä totella meidän toiveita kauempaakin kuin vaan nenä edestä. Noin hienosti nakansa menee. Sitten esimerkkinä ihan ykköstasolla on semmoinen virikkeistämisharjoitus, jossa laitetaan purkkeja ja yhden alle laitetaan nami. Ja sitten koira saa etsiä sen namin. Tää on semmoinen perusjuttu, mitä voi tehdä oman koiran kanssa kotona. Purkkeja voi vähitellen lisätä ja koira saa käyttää nenäänsä. Nenän käyttö on niitä semmoisia perustarpeita koiralle. Jos ei saa nenänsä käyttää, niin se ei välttämättä ole ihan onnellisuudesta päästä. Tämä on ykköstason tehtävä ja sopii myös pennuille. Tokoakissa ne tehtävät kehittyy tasolta, niihin tulee lisää variaatioita ja sitten ne yhdistyy toisiinsa. Naka otti sen niin varovasti, jos peltopurkin alta, että me ei tiedetty, oliko se mennyt jo. Tuossa harjoituksessa voisi toteutua vaikka semmonenkin tavoite, että jos huomaa, että pentu jännittää erilaisia ääniä, vaikka tuommoista peltipurkin kolahtelua, niin se voi etsiä tuommoisten kolisevien purkkien alta niitä nameja, niin se alkaa vasta ehdollistua niihin ääniin. Tokoakissa on mukana myöskin kohdennusjärjestelmä. Ja naka näyttää sitten tassukohtia. Mikä oli Annelin suunnitelma. Muuttunut monta kertaa. Eli on tommonen näppylä kädessä, vaikka matonpala, johon koira on koulutettu, että se laittaa siihen toisen tassunsa. Ja sitä voidaan siirrellä eri paikkoihin. Esimerkiksi jos vaikka täälläkin on yksi avustajakoirakoulutuksessa oleva koira, niin jos vaikka haluaisi, että koira oppisi sammuttamaan valoa käskystä, vaikka matkahuoneesta, niin tassukohteen avulla voisi sen opettaa. Muutaman kerran pitää sitä kohdetta siinä sen kakkasijan päällä ja koira käy siihen läppäämässä tassulle ja sitten kun poistaa kohteen, niin se käytös jää yhä. Eli koira tässä on jälleen yksi maahanmenosovellus. On ihan hyvä, että koira tekee toivottuja asioita myös meidän selän takana. Ja nyt se olisi maahanmeno. Noin, hienosti. Näytätkö Anneli, mihin se palkataan silloin kun koulutetaan? Kun maahanmenoa koulutetaan, niin koira voitaisiin palkata tuonne tassujen väliin leuan alle. Se vahvistaa
ajaa sitä maassa pysymistä. Palkkion suunta on semmoinen yksi tärkeä tekninen keino, mitä käytetään koulutuksessa paljon. Sitten taas yksi kohde, korikohde. Tää saattaa näyttää tosi hassulta, vähän kanamaiselta tää käytös, mikä Natalle on siihen koulutettu. Katsokaapa, me sit kerron, mitä sitä voisi hyödyntää. Eli huomaatte, että Naka vie huononsa tuonne korin pohjalle. Mitähän tällä voisi sitten aikaan saada hyödyllisiä käytöksiä? Siellä seuraavilla tasoilla on sitten semmoinen liike, jossa koira siivoaa esineitä. Ja kun koira osaa jo valmiiksi laittaa kuononsa tuonne koppaan, niin sitten jos se osaa tarttua esineeseen, niin yhdistetään nämä kaksi asiaa. Eli ensin se tarttuu ja sitten se vie kuononsa koppaan ja päästää irti. Ja näin on saatu semmoinen käytösketju, siivoaminen. No sitten taas yksi kohdekäytös. Koulutuksessa voidaan käyttää apuna tuommoistakin mattokohdetta, joka tässä tapauksessa on helposti mukana kulkeva pyyhe. Tuolla keskellä tuolla. Nakalle on siellä ykköstasolla opetettu ihan lähietäisyydeltä, että tuo matto kun se laitetaan maahan, niin se tarkoittaa sitä, että siihen käydään makaamaan. Oli se missä tahansa se matto. Ja varmaan moni koiraomistaja keksii, että tota voi käyttää hyödyksi sit sillä tavalla, että jos menee johonkin jännittävään paikkaan eläinlääkäriin tai vieraisille jonnekin, koira voi mennä sinne matolle. Kun se tuttu matto on mukana, se osaa rauhoittua siihen. Näytetään tuo keilaaminen, mistä jo mainitsin. Siellä ensimmäisen tehtävän lopussa oli yhden keilan kaato. Ja tässä on ykköstason, eli puhutaan eskarista, esikoulutason keilaamistehtävä, mistä koirat aloittaa. Tämä on muuten tosi kiva kesäpeli koiran kanssa ja lastenkin kanssa. Koira ja lapset voi yhdessä tehdä tätä. Ainakin minun tyttöä hirveästi naurattaa se, kun koira kaataa keiloja. Tätä voi tehdä vaikka limpparipulloilla myös. Ja myöhemmin sitten eri tasoilla nämä keilat muuttuu vaikeimpiin paikkoihin, että ne voi olla aika korkealla tai jossakin syvällä jossain kolossa ja koira sitten vielä yksi kohde ennen viimeistä tehtävää, ja se on käsikohde. Ja se on kyllä tärkeä opettaa jo pennulle. Sillä voi tehdä tosi paljon sitten käytöksiä jatkossa koiran kanssa. Ja Anneli näyttää sitä peruskäytöstä. Eli kun koira näkee ihan paljon käden, niin se heti koskettaa siihen kuonollaan. Näkee se sitä missä tahansa. Ja vaikka koira ei osaisikaan muuta kuin tuon peruskäytöksen eri paikoissa, niin se käsihän on meillä aina mukana. Et jos vaikka pentua tai aikuisempaakin koiraa jännittää jossain paikassa ja sitä pelottaa, vaikka jossakin linja-autossa tai jossakin, niin se käsikohde on aina mukana ja se on tuttu ja turvallinen käytös, sitä voi käyttää. Ja sitten jos vaikka koira ei osaa olla kiltisti, kun tulee vieraita, niin koira voi tervehtiä siihen ojennettua, että voi näyttää vaikka. Jos Pia tulisi nyt kylään tuonne Annelin luokse ja Naka olisi hirveän hyppilään, niin se voi tervehtiä noin. Tuohon käteen. Silloin se koira tietää mitä tehdään. Ja se rauhoittaa sitä. Ja sama juttu myöskin aroille koirille. Niin tuo on sellainen tuttu ja turvallinen tapa tervehtiä. Sitten meillä on pallon vieritys. Kuuluu tähän leikkiosastoon niinku vaikkapa tuo keilailu.
mikä tahansa. Noin. Naka vasta eilenkö se vasta vai toissapäivänä niin tämän pallon tapasi ja nyt se jo tarjoaa kuonoa siihen. Se on tehnyt muilla palloilla tämän aikaisemmin. Tästäkin saa mukavan kesäpeli omalle pihalle, mutta sitten lisäksi tässä on olemassa jo ihan valmiit pallopaimennuksen alkeet. Ja tämmönen koira, jolla alkaa olla tommonen tehtävävarasto niin kuin Nakalla. Naka osaa nyt jo ylioppilaskokeeseen mennessään 72 erilaista tämmöistä tehtävää tai liikettä ja treenaa niitä vielä muutaman kuukauden, että ne kaikki varmasti sujuu. Niin se kanssa voi kyllä tehdä hyvin monipuolisia asioita. Sillä on aikamoinen varasto jo osaamista on tällä koiralla. Eikö niin? Mutta kiitoksia teille.